No niin, moikka taas kaikille. Eli tänään on 13. päivä. Hyvää Lucian päivää kaikille. Mutta avataanpa nyt luukku. Taas myös siis nopeasti. Oi, toinen Kinderman. Tänään pitää katsoa, että mitä täällä on. Tää on vissiin se velho siitä smurfiista. Mä en hirveästi smurfeista välitä, että en oo koskaan oikein tykännyt, kun mä inhoan sitä, kun ne sanoo, että smurfataan, onpa smurfattu juttu tai jotain tämmöstä. Siis, mitä tarkoittaa smurfattu? Ilmeisesti jokaista maailman sanaa. Mutta tänään, koska eilen en pystynyt pitämään aihetta siitä, mistä mä halusin, niin mä tänään pidän nyt vlogin tuosta komeasta seinästä. Tämä mun juttu, tai tämä kuvattu, valokuvajuttu, on mun Lahden valokuvauskoulun yksi tehtävä. Meille ei oikein annettu neuvoa, että mitä pitää tehdä. Sanottiin, että se pitää olla filmikameralla kuvattu ja sitten sen tehtävän nimi on radalla. Mulla oli hirveän vaikeaa saada tätä kuvattua ja mä halusin, halusin kumminkin saada hyvän siitä. Mä vasta lähdin ympäri Lahtea kävelemään, yrittämään etsiä siihen radalla sopivia aiheita. Niin mä sitten löysin tommosen käyttämättömän junaradan pätkän. Tai se ihan pätkä ollut, mutta siis tommosen. Niin mä sitten laittelin vaan jotakin random tavaroita mun laukusta sinne tonne raiteelle ja otin kuvan. Mutta sitten mä innostuin sitä ideasta niin paljon, että mä tulin seuraavalla päivällä takaisin ja rupesin laittamaan lisää noita tavaroita sinne. Ja otin ihan tahalleni, tai vaikka mitä tavaroita sinne. Että mä mietin sitten, että mitä mä halusin sinne. Tuossa kuvassa on mun joululahjaksi saama Nalle. Siinä on kuva mun kummipojasta, mutta en tiedä. Se on aika traaginen. Monen mielestä ollut, koska siinä on tuolla enkelillä, siis tuolla Nallellahan on siivet, niin se on aika traaginen. Sitten tuossa mulla on vaan kännykkä siinä. Tuossa mulla on mun päiväkirja. Sitä ei ehkä erota, että se on päiväkirja. Tuolla on sateenvarjo. Ja se on tahalleen tolleen kaukana, koska mä halusin, että jotkut kuvat on semmoiset, että niistä ei erota, että onko siellä jotakin tavaraa siinä välttämättä. Tuossa se näyttää paperimytyltä, mutta se on kartta. Et jos sitä katsoo sitä kuvaa tarkemmin, niin se näkee, että se on kartta. Tuossa on avaimet. Lompakko. Sormusrasia. Tämäkin ihmiset ajattelivat tosi traagiseksi. Ja niin. Koska siinä itsensä on tuossa. Itsensä on sormus siellä sisällä. Se ei vaan nyt tässä näy. Se on vähän niinku kihlasormus. Ehkä. Tuossa on aurinkolasit. Täällä sitten on kalenteri. Niin tosiaan, mä en hirveästi halua sanoa näistä kuvista, että mitä mä ajattelin silloin, kun mä otin näitä kuvia. Että mitä mä oon hakenut takaa näistä. Koska mä haluan, että jokainen saa sitten oman mielipiteensä luodaan noista kuvista. Mutta tosiaan, koska yritän käyttää kaiken tilan aina hyväksi, niin mä oon laittanut sitten noihin nastoihin roikkumaan mun roikkuvia korviksia. Niin ne on sitten siinä kanssa. Mutta eikä tuolla seinällä sen kummempaa tarinaa ole ollut. Mä oon tykännyt tuosta, tai noista kuvista tykästyy niihin niin paljon, että mä halusin laittaa ne tuohon seinälle sitten. Joku voisi sanoa, että se on aika itse rakasta, mutta kun niin. Ei se mun mielestä itse rakasta ole. Tai no joo, on se ehkä vähän se. En mä tiedä. Mutta tykästyy niihin kuviin niin paljon, niin mä laittoin ne tonne. Mutta eipä mulla tässä muuta. Me näemme huomenna. Heippa!